No niin. Tässä on tehty perustus vähän reilu 9 neliön karsinaa. Tänne mä laitoin nyt alkuun 6 paalia hamppua. Ja sitä on siellä semmonen, sanotaan 20-25 senttiä. Ja tää on eka päivä. Tässä on päivä 4, hamppukuivike. Tässä on siis siivoamaton karsina vielä. Tähän mennessä mä en oo ottanut sieltä kuin päivittäin kakat pois, että pissat on edelleen jäänyt sinne. Ja tänään jatkaa edelleen samalla tavalla. Eli kakat vaan pois. Ja sitten tänään mä lisään tähän 1 paalin vielä lisää. No niin, tässä on nyt karsina 1,5 viikon jälkeen. Mä oon sen just siivonnut. Ja edelleenkään mä en oo ottanut sieltä ollenkaan pissoja pois. Ja tää on tosi hyvä ja tiivis tää pohja. Eli edelleenkin vaan kakat siivonnut päältä pois. Tää on samainen karsina. Tässä on mennyt vähän reilu 2 viikkoa sen perustamisesta. Ja edelleenkään mä en oo ottanut pissoja täältä pois. Ei haise, ei pölise. Kakat vaan kerättyy ja tänään mä sit lisään 1 hamppupaalin tänne lisää. Eli näillä mennään. Come da poca picchita va bene, si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da venen cave di I love you, papà l'americano. L'americano. Come da poca picchita va bene, si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da venen cave di I love you.